Nyt siirrytään näistä latinalais- ja vakiotanssitunnelmista ihan toisenlaisiin rytmeihin. Siirrytään nimittäin tanssipelaamiseen. Tanssipelit ovat meikäläiselle outo asia. Sen tiedän, että tanssimiseen voi liittyä silmäpeli. Mutta mitä tämä tanssipeli sitten on? Onko tanssipeli sellainen, jos aluksi jaetaan 5 korttia ja sitten minä lopuksi häviän kaikki rahani? Mistä sä arvasit, että se on just semmoinen? Noniin. Ei vaan. Kuule Simo, pitää kertoa sulle pari faktaa. Kerro. Tanssipelaamisessa ei lajin nimestä huolimatta ole kyse pelkästään tanssista, vaan se on reagointi, havainnointi, koordinointi ja keskittymiskykyä kehittävä liikuntamuoto. Laji kuuluu tätä nykyään kansainvälisen tanssiurheiluliiton street-tanssien joukkoja. Tanssipelit on maailman suosituimpia rytmipelejä. Meillä Suomessakin tällä lajilla on jo satoja aktiiviharrastajia ja tuhansia muita harrastajia. Ja kohta ehkä lisää, kun säkin liityt. Niin, kyllä. Ja tässähän muuten meillä on lajin guru ja primus motor täällä Suomessa. Tervehdys. Tervehdys. Krister Westerlund. Mä toin sulle lahjaksi mikrofonin. Kiitoksia oikein paljon, kiitoksia. Kerro nyt tällaiselle tavalliselle silmälasin kuluttajalle oikein jalasta pitäen, että mitä tämä tanssipelaaminen käytännössä on? Se on aika yksinkertainen asia, mutta varmaan sopii, jos näytetään pelaamista samalla kuin kerran. Me näytetään kyllä. Selvä. Ihan hyvä, jos meidän naamoja ei liikaa näytä. Aivan. Eli pelaajalla on alusta, jossa on 4 nuolella merkattua kosketusherkkää painiketta. Ja tietokoneohjelma vierittää nuolia. Se on ohjelmoitu askelkuvio. Samanaikaisesti rytmin mukaisesti, eli musiikin rytmin mukaisesti. Ja pelaajan tarkoituksena on suorittaa painallusta samalla hetkellä, kun nuoli vierii harmaiden varjonuolien kohdalla. Mutta mistä sen sitten tietää, että kuka tässä tanssipelaamisessa on hyvä? No, tietokone pisteyttää ja arvostelee painalluksen tarkkuutta. Ja käyttäen eri arvosanoja, jotka välähtävät aina näytöllä ruudussa painalluksen jälkeen. Mihin sun mielestä tämä lajin jatkuvasti nouseva suosio sitten oikein voisi perustua? Se perustuu lajin viehätys perustuu tämän mukassa tempaavaisuudessaan ja hauskuudessa. Joo, entäs sitten kenelle tanssipelit sopii? Sopiiko ne tämmöiselle tavalliselle maisterille, niin kuin esimerkiksi minä, tai tamperelaisille noin ylipäätään? No, tamperelaisille ja etenkin maistereille, mutta itse asiassa kaikille ihmisille sopii, sekä alle kouluikäiselle että vanhuksille, sekä tytöille että pojille. Monet huippu-urheilijat käyttää tätä treenin välineenä ja sopii myös sellaisille, jotka ei ole ikinä harrastanut aikaisemmin liikuntaa. Just. Entä onko ne tanssipelit kaikki niin tämän tyyppisiä, mitä nyt taustalla kuullaan, että siinä on aina tämä sama kappale sitten? Ei todellakaan, niitä on useita satoja erilaisia. Et se mikä on hyvä tässä lajissa on se, että syke nousee vähän niin kuin itsestään, jopa 196. Ja ilman että sitä huomaa, koska pelaaja keskittyy lähinnä pelin pelaamiseen. Aivan. Ja se on tämä viehätys tässä asiassa. Se menee vähän niin kuin itsestään tämä liikunta. Ja sitä pystyy käyttämään sekä kunnon kohottajana, että motoriikkaharjoitteena tai vaikka sosiaalisena ajanviettänä. Monet käyttää juhlissa tai synttärikestien aikana. No onko tässä tanssipelaamisessa sitten, jos oletetaan, että minäkin voisin jopa kehittyä siinä niin kuin paremmaksi, ei pelkästään huonommaksi, niin onko siinä sitten jotain eri tasoja, mitä voi saavuttaa? Tai onko se joku kuninkuustaso musta vyö? Niin kuin? Ei ole musta vyö, mutta on eri tasoisia kappaleita ja niitä on 13 tässä pelissä. Ja nyt siirrytään tästä Säkkijärven polkasta, niin siirrytään 4. tasosta 8. tasoksi. Okei, onko niitä sitten vielä tasoja sen jälkeen? 13. Millä tasolla sä itse olet? No siinä 8 ja 10 välissä yleensä pelailen. Okei, no meikä mä oon siinä -1 ja 0 kohdalla. Jokaisesta kappaleesta on ykköstason versio, niin jokainen pystyy kokeilemaan ensimmäistä kertaa ja ihan hyvin menee jopa maisteltu. No niin, mutta katsotaan millainen se vaikeampi taso on. Katsotaan ihmisiä. Näin me teemme. Kiitoksia. Kiitos.
Siinä esiintyi Suomen tanssipelaajat ryn jäsenistä koottu ryhmä STP Crew. Kiitos tanssipelaajille mielettömän hienosta esityksestä. Kiitoksia. Sehän oli aikamoista tämmöistä steppaamista kyllä. Että... Toi on hieno tyyli toikin. On. Katsotaan sitten myöhemmin. Tuohan näytti sellaiset, että sitä on pakko kyllä päästä itsekin kokeilemaan. Tosi mä oon sen verran ujo, että ehkä aluksi harrastaa sitä vaan paperipussi päässä. Onko sulla paperipusseja muuten mukana? Jos... No mistä arvasi, mulla on aina. Hieno, aina kaksi. Yksi sulle ja yksi mulle. Jos tänään näkyy 2 paperipussi päässä olevaa ihmistä, niin ne olemme me. Ne ollaan me, joo. Tanssipelaamisesta löytää lisätietoja muun muassa netistä osoitteesta tanssipelit.fi.